Oh,
row dude's got a weird way of getting high. This is it, man. You wanna get high? Olette ihania ihmisiä. Hei, meidän on pakko vetää vielä yksi. Mä en tiedä, onko meillä aikaa tai ei, mutta ei ole väliä. Eikö vedetä vielä yksi? Tämä omistetaan Remo ja Hurricanesille pojille. Alright, then you know, get out!